Eli heissan taas vaan kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Nyt me oltaiskin sit jo 14 luukun parissa. Ja tää nyt ei sinänsä oo mikään erityisesti jouluaiheinen video. Muuta kuin että mä tottakai laitan tuttuun tapaan joulumusiikkia tonne taustalle soimaan ja sitten me koulutellaan. Eli tosiaan tää nyt yrittää olla tämmönen jouluinen koulutusvideo. Mut vaan alkoi niinku oikees loppuun vähän asuideat kesken, että miten mä saisin tehtyä sellaisen jotenkin joulusen asun, jota mä en olisi vielä käyttänyt. Joten tää nyt on sit vähän tämmönen, no melkein jouluinen asu. Mut ei kai tässä nyt sit muuta enää alkuun höpötettäväksi oo. Lähdetään kouluttaa. Mä en oikeesti edes muista, että milloin viimeksi mä oon kouluttanut. Joskus hyvin pitkä aika sitten. Mutta ei anneta sen faktan häiritä. Meillä tosiaan on tässä nyt koulutuksessa Lemon Pirate, a.k.a. Pikkis. Ja niin, mun mielestä nämä vuonohevoset sopii tosi hyvin tähän uuteen päivitettyyn Silvergladeen. Niinku tyylinsä puolesta, niin sen takia nyt sitten päätin, että no, koulutetaan vuonohevosta. Se meni yllättävän keposesti. Hämmentävä, ettei ollut enempää ongelmia. Me voitais nyt vaihtelun vuoksi lähteä tästä tonne Moorlandin suuntaan tekemään. Ei kun itse asiassa käydään sirkuksella ja mennään sit Moorlandiin. Niinku nyt on kivaa, kun hevonen sopii tänne uuteen päivitettyyn silpuun. Tuskin on tommonen kola, mitä mun mielestä ei ainakaan en oo ennen huomannut. Okei, voi ei. Mä en osaa tätä yhtään. Hyvinhän tää sujuu. Z meni nyt kyllä väärältä puolelta tätä tolppaa. Mä toivoisin, että me voitais oikeesti ostaa tämmönen kultainen lusitaan. Se olisi niin nätti. Hieno silpun pianoismalli. Ja siinä meni taas väärältä puolelta. No niin, mene. Hyvä heppa, menepä nyt vain. Vähän enemmänkin saisi olla vauhtia. Noin. Aloitetaan vaikka tästä pujottelukisasta. Ties kuinka pitkä aika on tehnyt tätäkään kisaa. Noin ei pujotella. Vaikka mä törmäsin siihen yhteen tolppaan, niin me saatiin silti hopeata. Ihan ihmeellistä. No, tehdään vaikka toi välikisa tosta ja mennään sitten tonne. Mä oon niinku oikeesti liian hyvä tässä kouluttamisessa. Mitään hassua ei enää tapahdu. Hirveän surullista. Vaikka niinku mä en oo kouluttanut 50 vuoteen, niin silti mä enää törmää mihinkään näihin esteisiin. Ihan hirveän raukkaa. Okei, mä heppo pääs levelin. Niinku mä oon pitänyt noita paikan ilmoituksia pois päältä. Ja nyt mä vasta huomaan, miten paljon mä oikeesti ärsyttää, kun mä unohdin ne päälle nyt. Ja nyt ne koko ajan tulee tähän keskelle näyttöön. Mä oon niinku tavallaan unohtanut jotenkin, että ne on edes olemassa, kun mä en oo pitänyt niitä päällä niin pitkä aikaa, mut
Nyt mä taas muistin, että miksi mä en oo pitänyt niitä päällä. Oho, se oli hieno. Mä en oo tehnyt tätä kisaa niin pitkä aikaa, että mä en enää muista, miten tää menee. Oho, hups. Onko hevosen jalat meni vaan tosta esteestä läpi, mut silti se ei tiputtanut mitään. Hassua. Noin. Sitten tehdään tämä. Setä Santtu. Hieno nimi. Pitäis ehkä opetella näitä suomenkielisiäkin nimiä, jos mä niinku ajattelin joskus oppii ne. Oho, onks toi aina ollut noin korkealla? Fuck! Se ei nyt sujunut kauhean hienosti. Meneppä nyt. Hyvä heppa. Noin. Hyvinhän tämä sujuu erittäin hienosti. Siis mä ajattelin, miksi musta tuntuu, että mulla on aina ongelmia niinku ton esteen kanssa. Muistaakseni jollain aiemmallakin koulutusvideolla mä oon törmännyt tuo. Miten? Mä jäin tuijottaa tonne eteenpäin. Ja sitten... Joo. Hienosti sujuu. Noniin. Sekin meni tosi kauniisti. Noin. Sitten mennään tonne Jarlaheimin tallille. Osaankohan mä tätäkään enää? En varmaan. Hyvin suju se oikotie. En edes jäänyt kiinni. Milloinkohan vaan viimeksi sanoi jonkun hevosen 15 levellä? En edes muista oikeesti. Sitten on ihan liian pitkä aika. Kertoo varmaan siitä, miten hyvin tää mun kouluttaminen noin niinku yleensä ottaen etenee. Täytyisi varmaan niinku ruveta ottaa näitä koulutusvideoita vähän useammin, niin tulis koulutettua näitä hevosia. Yleensä mä feilaan niinku ton tynnyriesteen yli hyppäämisen joka kerta ja sen takia mä yleensä kierränkin sen. Mut näköjään tällä kertaa oli hyvä päivä ja mä onnistuin siinä. Onkohan mä sit kuitenkin kouluttanut niinku sen verran, että... Siis silloin, kun mä vielä aktiivisesti koulutin, että niin kun nää alkaa tulla jo jostain selkäytimestä nää rasejen tekemiset tai jotain kuin niinku... Harmillista. Ei tuu niin viihdyttävää katsottavaa, kun mä en feilaa enää niin usein. Tää on niinku nää Goldin kisat on yleensä se, missä mä niinku feilaan joka kerta. Musta aina kun mä sanon feil, niin sit mä feilaan silleen niinku ihan niinku se olisi joku käsky mun aivoille, et joo, nyt epäonnistu elämässä. Joo, en tiedä, mut siis joo, nää Goldin Greendalen kisat on ne, mitä mä niinku en vaan osaa. Koska tää, mä siis tyyli, jos mut nyt laitettais Greendaleen silleen, että mun käskyttäis laittaa silmät kiinni ja sit joku vaan veis mun hahmo jonnekin päin Greendaleen, niin mulla ei ois niinku mitään käsitystä, missä. Tai miten sieltä pääsee pois, jos mä sais kattoo karttaa. Mä varmaan niinku eksyisin Greendaleen. Ihan varmasti. Okei, miten tää rase nyt menikään?
tehnyt tätäkään pitkään aikaan. Minä kun tiedä, tuntuuks musta vaan vai lakaaks tää peli jotenkin niinku tavallista enemmän. Oho. Ei ihan onnistunut suunnitelmien mukaisesti. Okei, mihin se tonne? Okei. Tänne näin. Oi, melkein säikähet, nyt me tiputaan tonne alas, mutta ei sit käynytkään niin. Oho. Niin, siitä olisi pitänyt hypätä. Mä sit kuitenkin vissiin koulutusvideoitakin tehnyt sen 8, mutta siis mä en tiedä. Okei, siis mulle kävi silleen, että mä siis oon tehnyt niitä koulutusvideoita yhteensä 8. Mut se video, minkä ois pitänyt julkaistua niinku 4. Niin mä tein sen niinku viime jouluna. Ja sitten mä ikinä julkaissut sitä. Mä en muista enää miksi, mut jotakin siinä tapahtui, että sit mä en saanut sitä ikinä julkaistua. Ja sitten mä enikin julkaissut sitä, sitten oli jo joku, kun siinä oli vissi jotenkin, että siinä on niillä ilotulitukset, ja mä jotenkin sanoin, että joo, hyvää uutta vuotta kaikille. Sit kun oli kulunut aika jo niin paljon, että oli siellä joku niinku toukokuu, okei, ehkä huhtikuu, ja sitten niinku se jouluvideo vieläkin silleen, että no enpä ole vieläkään julkaissut tätä. Niin sit mä olin vaan vähän silleen, että no, ehkä mä en nyt sitten niinku julkaise tätä videota ollenkaan. Ja sitten mä julkaisin sitä. Ja sitten mä tein uuden 4. Ja julkaisin sen. Ja sitten mä tein 5. ja 6. Ja sitten mä en tiedä, mitä mun aivoilla oikein tapahtui. Kun niinku mä jotenkin ajattelin, että joo, mä oon tehnyt näitä videoita 8. Että joo, tää on 8. Ja sitten se olikin vasta 7. Ja mä hyppäsin 7 yli. Ja nyt mulla ei oo sit 7. Mutta mä toivon, että se ei haittaa, että on 9, vaikka tää vissi oikeesti olisi vasta 8. Mutta mä nyt voin niinku 2-8 tehdä, jos olisi vähän outoa tehdä niinku 7-8 jälkeen. Joten mä nyt vaan hyppäsin vähän niinku yhden numeron ohi. Mut ehkä se ei haittaa ketään. Enkä mä tiedä, olisiko ketään muutenkaan huomannut ilman, että mä olisin niinku ilmoittanut tästä asiasta. Oho. Ups, keikka. Joo, menepä nyt pikkis. Se oli tommonen hieno niinku, tommonen erilainen kuvakulma tosta melkein ratsastaa. Niinku, ratsastaan kohdalta. Noi, tähän on sit varmaan hyvä lopettaa, kun saatiin rataessa saavutuskin tehtyä. Eli tosiaan tää joulukalenterin luukku sit oikeestaan alkoi tulla loppuunsa kohden. Toivottavasti tää video oli sulle mieleinen ja ihanaa joulun odotusta nyt sitten vielä kertaalleen. Ja huomenna sitten aukeekin jo 15. luukku. Ihan hassu, että me ollaan näin pitkällä joulukuussa. Mut joo, me nähdään sitten silloin. Ensi videoon, moikka!